Huomenta vaan, maanantai ja 8. päivä huhtikuuta ja olisikohan meidän reissu 11. päivä tai jotain semmoista kotiapaluupäivä. Kello on tosiaan 7:30. Odotellaan, että tuossa takana aukeaa Alkon alustahuollon ovet. Eli meillähän on Alkon hydraulijärjestelmä tässä autossa, toi hydraulitunkkijärjestelmä. Ja no aika lailla, no viime syksynä, vajaa puoli vuotta sittenhän me oltiin täällä menomatkalla, kun meillä se apukuskin puoleinen etuhydraulitunkki puhalsi öljyt pihalle ja täällä ne vaihtuvat todella nopsaa. Silloin palvelu oli ihan superia, niin uuteen tunkkiin takuuseen meni ja näin. Ja no nyt huomattiin tässä paluumatkalla, että nyt toi etunurkka, se samainen nurkka siellä, niin kun auto nostaa, no ensiksi ihan vaateriin näin, mutta sitten se alkaa yhtäkkiä hiipumaan se sen puolen sylinteri, hydraulisylinteri, niin laskee tai nousee ylös, auto painaa sen niin kuin alas. Se ei vuora öljyä mihinkään, mutta olisiko sellaista, mä en tuota järjestelmää niin tunne, mutta onko siellä joku takaiskuventtiili tai joku sellainen se paine, että vuotaako se sitten järjestelmään sisäisesti sitten. Mutta se jää nähtäväksi, katsotaan mitä nämä kaverit siitä sanoo sitten, että saadaanko yhtä hyvää palvelua tällä kertaa kuin syksyllä. Mutta toivottavasti saadaan se homma kuntoon tuossa, koska muutenhan me ollaan oltu noihin, tai varsinkin minä, niin olen ollut älyttömän tyytyväisiä näihin hydraulijärjestelmään, niin olisi se kiva, että se taas toimisi niin kuin se pitää. Joo, tuossa heti aamusta niin saatiin tuohon huoltokaveri. Ja täytyy sanoa, että tämä on kyllä kiva paikka siis asioida. Vaikka nyt huoltokaveri heti ensimmäisenä yritti tehdä sellaisen nopean fiksauksen siihen, tai siis tsekkasi, että se kiristi jotain juttua tuolla, mutta se ei auttanut. Mutta sitten selvitettiin vähän, ja täällähän oli sitten, tässä oli jono, tonne on niin kuin, heillä on nyt tämän päivän täyttä, siellä oli kaksi hydraulitunkkiasennusta, oli hauskoja ranskalaisia, ja rouva yhdestä autosta, rouva puhui ihan täydellistä englantia vielä ja ihmeteltiinkin, että miksi hän puhui niin täydellistä, niin hän olikin opettaja ollut urallansa niin ilman kos, mutta oli kiva jutella, juteltiin heidän kanssaan ja oikein hauskoja tyyppejä ja mikä parasta sitten, niin tässä täälläkin tämä asentaja sitten soitti tuonne toimiston puolelle ja sieltä tuli sitten Alkon toimiston puolelta rouva tähän juttelee meille englanniksi, kertoo tilanne, että valitettavasti heillä on tänään ihan aikataulu täynnä, mutta huomenna he saavat tämän työn alle tämän meidän auton ja siinä sitten juteltiin kaikkea ja sitten kerrottiin, että pressen kana kiinnostaisi tässä näin, että niin sitten se oli heti avuliaasti. No hei, että hän kertoo tästä teille osoitteen tuosta, että pääsette katsomaan, missä on pressen kana ja pääsette ostamaan sitä ja näin poispäin ja neuvoja. Ja siis niin hymy suin tässä, niin kuin niin. Ei voi olla, kun siis se palvelu ja kaikki, mitä täällä niin kuin kaikki homma hoituu, niin on niin, kuin niin, niin älyttömän hienosti niin kuin hoitavat, että ei mitään. Huomenna iltapäivällä sitten tullaan takaisin tähän näin ja sitten ottaa tämän työn alle ja katsotaan. Toivottavasti saadaan. Se naureskeli, kun mä sanoin, että no meillä on tämä viikko, että perjantaina pitää olla tuolla Alsaasessa, niin meillä on tämä viikko aikaa saada tämä kuntoon, niin sitten se oli hyvä se rouva. No, ei mitään sitten, että kyllä se sitten saadaan varmasti korjattua, mutta joo. Mutta ihan hauska. Me lähdetään nyt ennen sitä, niin me mennään ostamaan vähän nettiliittymää tuohon auton reitittimeen ja sitten mulla nimittäin loppu mun puhelimesta netti kokonaan ja ei ole reitittimessäkään meillä jo nyt, niin käydään ostaa semmoinen ja sitten tämä rouva suositteli, että täältä kannattaa semmoista leipomosta ostaa. Se on vähän niin kuin kroisantin näköinen, mutta semmoinen ehkä halka sieltä vajaa 10 senttiä, niin oleva semmoinen vähän kroisantin tuntunut, oli nimikin sillä, mutta semmoinen paikallinen herkku,
että sellaista kannattaa ostaa ja maistaa. Niin mennäänpä nyt sitäkin sitten tsekkaamaan. Saadaan varmaan mielenkiintoinen päivä tästäkin aikaa. Tästä lähikylän tupakkakaupasta eipä saanutkaan nettiliittymää, SIM-korttia tuohon meidän reitittimeen, niin ajetaan tuohon nyt sitten, no ei tuonne ollut kuin 3,5 kilometriä Oranssin myymälään, niin käydään kysyä sieltä. Ja on muuten jännä juttu, että ei ole postikortin lähettiminen mitään ihan helppoa hommaa, nimittäin nyt ollaan täältä Ranskasta parista kylästä yritetty ostaa postimerkkejä, niin ei ne myy kuin tänne Ranskan sisäisiä postimerkkejä, ulkomaille ei saa ostettua postimerkkejä, että terkkuja vaan sinne Suomeen, kun luvattiin sitä postimerkkiä lähettää. Postimerkki. Niin postimerkki kuin postikorttiin, niin voi olla, että se postikortti lähtee Suomesta loppujen lopuksi. Ostettu Espanjasta ja lähtee Suomesta, kun ei saada postimerkkiä. Tämmöistä. No mutta nyt jatketaan matkaa kuitenkin tuonne hankkiin sitä Orangen SIM-korttia. Tultiin tähän Louhansin kylille. Tässä on iso parkkipaikka. Täällähän on sitten mukavasti markkinat, niin mehän päästään katselemaan markkinoita. Että, ja onpa hienon näköinen tuolla toi kirkon katto. Upean näköinen. Joo, tässä on aika paljon matkailuautoja parkissa. Osa on mahdollisesti ollut jopa puskaparkiskin tässä. Tuossa menee joki vieressä ja tuohon me vedettiin auto ja siihenhän tuli kans ranskalaiset heti kaveriksi viereen. Joo, oli pieni säätö päällä tuossa, kun tultiin tuohon keskustaan tietenkin, kun noi markkinat tuossa on ja siinä oli noin lähimmät. Myös vielä autovarmuuslukko. Lähimmät parkkikset täynnä, ei sinne saanut edes matkailuautolla mennä ja ymmärrän hyvin, koska oli aika lyhyet tai ahtaat paikat, mutta se on kiva siinä vaiheessa, kun sulla ei mihinkään muualle mahdollisuutta mennä, niin siinä on kyltti, ettei tänne saa ajaa, niin se oli pakko käydä kääntämässä ja se auto. Hyvinhän se meni. Isot on parkkikset täällä, paljon porukkaa. Nämä parkkikset on täynnä autoja, että et siinä mielessä väkeä on kyllä liikenteessä. Vissiin aika isot markkinat, kun täällä on niinku ihan joka puolella kylää näitä kojuja. On ihan ruukuista lähtien kaiken näköistä puutarhakasvista ja mitä kaikkea täällä onkaan. Onko tuossa yrttejä vai mitä muita kasveja? Tomaatin niin on taimenia ja salaattia ja tuommoista olisi vähän tossa. Kyllä, kyllä. Täällä on yrttiä täällä päässä. Joo. Se salvia. Onks toi piparminttu vai? On joo, mente verte joo. Kyllä. Onks salviaa täällä? On. On joo, siellä on salviaa. Se kyllä kiinnostaisi jossain kohtaa. Sitten on timjami, tuore timjami olisi. No, katsellaan. Mennään nyt hoitaa ensiksi toi. Mehän sitten takaisin tullessa autossa me voidaan ostaa. No, ne on vielä silloin voimassa ne markkinat. No, ne on, jos ne on. Täällä on sitten paljon muuta. Raclette on ainakin. Mikä raclette? Ei kun toi joku, ei olekaan aika hauskaa, että se on nimellä raclette, mutta joo. Tossa on rotisserie bresse. Siinä on muuten bressen kanojakin, tossa mustajalkaisia kanoja tässä. Tässä on bressen kanaa. 32-23 €. Ei ole mikään ihan edullinen kana. Jos mietitään, niin mutta se on niin kuin laatuluokitetusti. Mitä? No niin joo, tommonen pelkkä koipi. Niin kuin näkyy, niin toi on musta koipinen toi. 15,90 kilo.
olisi. Joo. On muuten hyvän näköistä leipää. Tuollainen leipä kato, niin ei ihan. Ai vitsit. Vähän parempaa patonkia. Nam. Kyllä me varmaan tullaan hakemaan joku yksi patonki takas tullessa. Maalaispatonki. Iso leipä, 3 euroa. Ei ole paha hinta, hei. Voisi sanoa, että lähestulkoon puoli ilmaiseksi. Ai vitsi. Patonki on 1,20. Joo. Näillä ei ole sitä leivosta nyt. Tossa on ihan nyt näkyy. Siinä on ihan kaverilla vielä pääkin tallella. Joo, me ei semmoista. Bonjour. Tässä on kyllä kaikkea herkullista. 14-20 kiloa. Ai vitset, hyvältä näyttää. Siinä on pupujussa ja kaneja on tässä. Ja. Lapin. Joo. Oh. Ja sit hei näitä pateita erilaisia. Nää on niinku ranskalaiset osaa tän homma. Siis nää on niin hyviä. Kato tossa. Niin. Nää on niin hyviä. No, ai vitset. Vaan niinku kuola valuu, kun tämmösiä herkkuja näkee. Että, no joka paikassa, mistä me ollaan nyt ostettu noita terriinejä ja muita näistä maatiloista. Ne on ollut niin älyttömän hyviä. Mennään vielä. Mikä? Aa, cornetto. Tossa on nyt sellaista spesiaalia. Mitä ostaa tollaset? No meidän täytyy ostaa, mutta ostetaan me nyt tästä vai tullaanko me? Kysy, moneen asti ne on. Kysy. Mennään hei ottaa se SIM-kortti ja sitten me tullaan tänne vauhdilla. Kyllähän nää nyt, paljon kellohan on nyt vasta. Kello on puolista. Voidaan ostaa pussia kaksi tommoista. Sitten jäähtyy. Kylmiä. No, ostappa. Sanna ostaa nyt kaksi tämmöstä. Siis tää on nyt nimenomaan paikallinen herkku, tää Louhansin alueen herkku, tää tämmönen cornetto. No ei käy, nyt pitää olla cashia varmasti. No nyt on sellainen homma, että meidän täytyy mennä hoitaa tää SIM-korttihomma ihan ekana. Ja sit toivoo, että nää on, markkinat on vielä voimissaan, mutta kyllä mä uskon, että ne on, meidän täytyy nostaa käteistä, koska eihän näihin kojuihin mikään kortti käy. No isoimpia voi käydä, mutta pienempiin täytyy olla. Niin, mä sanoin, isoimpia voi käydä, mutta ei näissä pikkukojuissa. Niin. Joo, mennään hakemaan SIM-kortti. Valkoista parsaa. Hyvää käsin tehtyjä makkaroita. Aina. Nyt täytyy sanoa, että Orangelle isot pisteet. Käytiin hakemaan datakorttia. Saatiin datakortti, joka toimii. 200 gigaa, ihan mahtavaa. Ja ei edes raha kelvannut, että sanovat, olkaa hyvä vaan. Että Orange tarjoaa. Joo, näin vissiin. Kiva juttu. Tai siis ihan mahtava juttu. Jes, saadaan, nimittäin tosiaan mullakin oli loppunut netti, niin nyt saadaan auton reitittimeen, niin mä pystyn minäkin katsomaan sitten nämä puhelimesta tarvittavat nettijutut. Ja saadaan ladattua videoita hei teille kaikille, että kiitos vaan Orangen niin sanotusti. No nyt on sitten se pankkiautomaatin metsästys, sitten seuraava ohjelma, että
voidaan sitten mennä ostamaan vaikka siis valkoista parsaa. Hei, Provencen valkoista parsaa oli myynnissä tossa, niin kyllähän me nyt, kun parsakausi on alkanut, niin ostetaan vähän parsaa, jotta ja sitten tehdään esimerkiksi Hollandaise kastike niille, niin kyllä. Joo. Edelmiä siinä on kiivejä, vaikka minkälaisia. Tuo on niin iso tarkus. Wow. Siinä on 8,5 ja tässä on vähän enemmän sinivihreätä tässä. Paikallisia uusia perunoita ostettiin ja valkoisia parsoja. Että sanomattakin on selvää, että taas on aika herkulliset raaka-aineet tälle päivälle. Eli parsaa ja varhaisperunoita. Ja nyt me mennään katsoa, mitä muuta tarttuisi kyytiin. Tässä on sipuleja ja kaikkea muuta. Retiisejä. Tässä on nyt juustoja. Mennään maistelemaan vähän. Tuossa on Comté. No. Tuossa on Comté ainakin. Sitten tässä on jotain muuta. Meille Alpes. Maistetaan siitä. Ei huono. On ihanaa. 36 kuukautta. Tämmönen. Tämä koko kiekko. Ai vitsi, tää on hyvä. Tää on hyvä. Tässä pitää ostaa pieni pala. Mikäs toi on? Mä en tiedä. Miten tosta ostaa pieni pala? No, hän leikkaa siitä. Extra. No, ei ole huono tääkään. Ihan älyttömän hyvin. No, olisi molemmista pieni pala. Tämä on kyllä mitään edullisia, 50 kilo. Huhhuh. No, tämä on paljon halvempaa, tämä Comté oli ihan yhtä hyvä. Ota sitä Comté. Joo, otetaan vaan. Otetaan vaan. On jäätävä hyvin juusto. Ai että. No, siinä voisi maistella viinejä. Tää. On siinä pulloja ja kaikkea, mutta ei me nyt jäädä varmaan viinejä maistelee. Pitää tässä ajaa autoa kuitenkin. Niin. Mutta hauska, että täällä voi viinejäkin maistella tällä lailla. Totta, aika hauska. Muutama makarons leivos keksi tarttu matkaan tosta. Ja sit mennään hakemaan niitä paikallisia
herkkuja, mitä niitä olikaan, ja ehkä joku patonkin vielä. Ja eiköhän siinä ollut meidän tämänkertainen markkinavierailu. Tämä oli tämmöinen extempore markkina. Ja nyt mennäänpä katsomaan, onko siellä vielä niitä paikallisia, mikähän se oli sen leivoksen nimi vielä, kun muistas. No, katsotaan. Onhan täällä vielä. Pari kappaletta ostetaan näitä. Jaha. €10 maksu kappale tämmöset erikoisen oloset. Mielenkiintoista päästä maistelemaan näitä, että mitä nämä on. Ei nämä suuren suuria ole, mutta ei oikeastaan tarvikaan olla. Mielenkiintoista. Kovasti näytti kauppa käyvän, eli suosittuja vissiin ovat paikallisten kesken. Sanna sai pagets, eli patongit. Kainaloon. Niin. Aina kävellään patongit kainalossa. No näin. Niin. No niin, nyt me varmaan lähdetään sinne kattelee, mistä sitä pressen kanaa saa. Siis tostahan sitä olisi saanut tosta tiskiltä kiinni, mutta mennään sinne paikan päälle. Jotenkin olisi kiva nähdä, missä ne kasvaa ja sillä lailla. Jätetään Louhans taakse. Kiitos Louhans. Olit meille tänään oikein antelias. Oli oikein mukava vierailla täällä. Aivan mahtavaa, siis Espanjasta asti ostettu postikortti, joka on matkannut tänne Louhansiin asti Ranskaan maiden mukana. Niin täällä Louhansin posti, se myi Sannalle sitten. Niin, postimerkki posti. Suomeen, ja siellä oli vielä harjoittelija siellä tiskillä, ja se oli hauska, kun siellä oli takana semmoinen nainen, mikä sitten neuvoi sitä, että mitä sen pitää tehdä, niin se sai nyt sellaisen oppitunnin, että miten Suomin postimerkki, että mikä niistä on Suomeen. Ihan mahtavaa. Niin. Jep. Maistellaanpas nyt näitä La Cornier leivoksia. Tämä äkkiseltään tämä näyttää sillä lailla, että olisi voipulla litistetty kasaa. Tällain, mutta... Äkkiseltään se vähän maistuukin siltä. Niin. Maultaa vähän niin kuin voitaikinan. Makune. Oi tää nyt huonoa. Millään muotoa ihan hyvä. Varmaan niin kuin just semmonen kuin tän kuuluu olla. Mut ei tässä nyt ainakaan sukat lähtenyt pyörin jalassa. Et vau, wow, ihana, hyvä. Itse kaipaisin ehkä jotain. Siellä olisi voinut olla sisällä vaikka joku kreeme tai joku sen tyyppinen juttu. Mutta tämmönen se nyt oli. Tämä on paikallinen herkku. Niin, siis tämä on tosiaankin todella paikallinen herkku, joo. On tämä lehtevä tämä taikina. No, mielenkiintoista sitten iltasalamaissa. Tämä on pari makaronsleivosta, että minkälaisia ne sitten on. Mutta mä luulen, että tämän jälkeen niin me lähdetään katselemaan sitä Bressenkana-paikkaa. Sinne mennään. Se on nyt tällä hetkellä justiin siestalla. Sekin kello on 12. Tällä alueella suunnilleen kaikki asiat tai kaikki paikat on siestalla 12 kahteen tai puoli kahteen, niin kuin tämä on puoli kahteen. Niin meillä ei ole kauhean kiire. Kello on nyt justiin 10:50. Mutta noille kivat noi markkinat tuossa. Me ainakin nautittiin, toivon mukaan tekin nautitte. Ja mennään tästä eteenpäin.